Joo, lähdetäänpäs pikku lenkki ajamaan moottorskarilla. Jos nyt kamera tuossa kuvoo mitään. Katsotaan, kuinka onnistuttaan tällä kertaa. Visiiri kiinni ja menoksi. Kesälomaahan tuo alkoi ja alkaa virallisesti toki huonontana. Kelithän vähän näyttää siltä, että vessaatteethan ne tulloo kun lomat alkaa. Niinhän se pitää toki olla. Semmoistahan se on, kun elää. Vitoinen jo silmässä. Joo, ajettapas tätä Martti-alan tietä tuonne Kapinlahdelle ja sitten tuonne tuonne. Vaikka Matiskin kautta ja Iisalaapa. Katsotaan ajettaanko tuolta Kirman kiekka vielä siitä. Jospa nyt olisi kamerassa nuo kuvakulmat jotenkin kohdillaan ja muuten niin asetusta. En kyllä muista, mä enkä nyt asetukset sinne päin. Katsotaan nyt. Sen verran vähän koettana tässä, että yksi päivä kävin vähän kokeilemassa, että iäni muovimuoto hakkeen tähän mikrofooniin. No kypärässä on tuo mikki. Siinä on se tuuppari paikallaan. Sitten laittoo myös siihen tuupparin alle siihen mikrofonin reikkiin kohdalle niin tuota onko se nyt sitä ihoteeppiä vai kangasteeppiä, mitä se on, niin sitä pikkupalaa, sillä kaksinkertaiset palaset siihen, että jos se pikkusen ottaisi tuota tuulen paakutusta pois. Ja miinus 12 desibeliä on tuo vaimennus tuossa itse vastaanottimessa. Ja tuo on mun Actioni 3 aktikamera käännös.
kokkeeksi on tullut tuolla selkäpuolella nyt kamera. Takissa on semmonen tasku tuolla selkäpuolella, mihinkä nyt sais vaikka jonkun selkäsuojan tai jonkun laitettua. Siellä on yksi mikrofoni kuuluvuomassa, kun ottamassa iäntä vähän takakontista. Tarkoituksena just, että saisiko sillä vähän niinku moottorin vapaatusta otettua kanssa mukaan. Viimeisellä etutaskussa, niin sehän mä ihan pilaalle, kun ilmavirta toki hakkoon niin kauheasti. Niin. Ei ollut hyvä. Ja tuota kypärämikkiäkin nyt pikkusen niinku onko mulla viimeis ylös hyvä se suuntaa sitten tuonne alaspäin menee vähän alaa takaviistoon. Lähemmäs tuota leukasuojan vehmustetta. Vehmustetta ohi. Kokeillaan siitä, suotaisiko tänne minkälaisia pieniä. No ja korvatulpat on nyt päässä viimeisen joulua. Nyt on nyt suotan mölistä vähän liian kovasti. Niin tosiaan jokainen tietää. Jotenka lapsukaret pelloa vaikka noita leikkarit tai mitään vaan peliä kulkkeet päässä. Nää kuuluttaa kun hyönat aina. Eivät kuule ommoa iäntä siksi mitä se kuuluttaa kun paloo silleen. Niin nyt saata syyllistyä itsekin semmossen toimintaan. Joo, toissakin tuli tänään pyörällä käyty huomusta niin lämpöinen ilma. Oli hyvää pammaa, mutta ei töihin. Joo, tukeekin kävi räätkäppiällä tänään istustelemassa. Eikä, että on tukeella vähän räätkäkuumetta. Oistahan Haralla ja Taavitsoni, niin tuolla jeevutaan sitten kiekkaan peräkkätä. MSC Wimbledoni. Joo, nuo korvatulpat on kyllä hirmu hyvät ajassa piässä vaimentaa tai itellä ruppaa niinku vinkumaan, se on soemman korvat melekkeestä niin tässä on vähän lyötettä tässä alapuolessa. Joo, lämmin on keli 25 melkein lämmin. Ei nahka toki se paljon kehittyisi muuten olla, jos ne Motskarilla ajee. Ai pakollinen YouTube-videoröyhtäsi kun siinä. Joo, koko viikon ollut tarkoitus käydä tuolla Motoletissä ajuhoosuja sovittelemassa. Siinä yhdet M-kokoiset ois. En tiedä. Vittujen puolestahan ne varmasti on ok. Näin sitten tiettyä vatsalaukkuun osasta, että mitä mieltä se on. Sitä puhutaan paljon läski. Hoosuja löy. Laihuta läski, no niin pitäisi tehdä. Ei nyt voi jootana semmosessa. Tuossa vähän mykyy. Tännekin on viipolkkeja piirretty. Perkele, onko Linnanmäellä?
verran kamera suuntaista siitä sit lähti sitä sit suurin piirtein jonnekin päin eteenpäin tai taaksepäin rintapienet nää. Joo, meiningissä vähän on, että tästä testata no ensinnäkin mikä sellaista se telikki nyt suonsa sen Poketti 3, niin sehän se olisi hyvä, että vois kokeilla 2 kameralla. Perkele tää lyö. Oi. 2 kameralla tätä kuvastetaan ajuun kuvasta. Ja joutuu se väestöliikkeelle tekemään. Joo, pieniä perkele mitään reikiä. Peilit lipottaa perreekki. En minä tiedä, kun juoksuu, minne juoksuu. Tässä kirjattuja. Niin sen verran testaa nyt yksi päivä, että ihan voi jääntä kuvaili kun nauhoittelin. Testailin, niin jopa nyt löysin sieltä Davidsin Resolvestakin vähän iäni asetusjuttu jonkin. En ne toki muista, mutta eiköhän ne pallaa mun miehen. Vitsi, että mä lyön, että tässäkin ties. Pari viikkoa nyt kesälommoa tässä pitää. Ei oo kyllä minkäänlaisia suunnitelmia sen kummosemmin. Puuhommathan on aika pitkälle tehty, että niiden kanssa ei oo mitään vaihtoamista. No, pitäis ruveta sitä Mersua kahtelemaan leemakuun. Joko se perkele ensi viikolla vai mitenköhän se voi se leema loppu. Sekin minun piti tarkastua, eihän minä tuossa muista. Suottelu ensi viikolla. Tää on jopa seuraava viikon muonantainen. Ei nyt niinku hätää on vielä tämän näköinen. Kato tuohon. Tai jos niin sen takakuoren voi näpätä paikalla hiitsellä ja se nyt ei tarvii sen kummosemmin vaanistella eikä kitata eikä mitään tehdä sen kun vetää se huutopelti on. Siitä nyt no, en tiedä, katsotaan nyt tuuko vilmiä vai ei. Ja jaa. Se pitäisi se etuiskari ainakin toinen vaihtaa. Ei nyt vaihtaisi vaikka kumman niin, mutta ainakin se toinen. Ai sitten käätäs vaan leemalla nuinen paskonne ja tahtos, että mitä ne sanoo ja korjois sen mukaan. Sekin ihan vois ihan ehkä fiksu peli, niin en tiedä. Ei tulisi ylikorjattua missään nimessä aattua. Semmosta ei pitäisi tehdä, kun vanhaa ja halapua rotteleiden kanssa. Joo, sitä Poketti 3 jonkun verran testannut. Onko nyt yhden filmistä julkaissut. Kyllä se ihan miellyttävän näköistä kuvua minun mielestä tekee. Joo, niissähän on kai jonkun verran ollut vaivoja. Tais mehtä Manilakki se särkyy ja saiko se sitten uuden tilalle, mitenkä siinä käy. Mutta
kaikki sanoo, että ne on ihan rootteilla, ei kun särkyy. Perhana etätyy messi vai maari osti, vaikka kaikki sanoo, että ne on ihan paskoja. No, vitsi. Oho, mulla on yksi päivä maara ollut, että nyt vähän tiedä mistä puhuu. Sähköautoja vastaan sut. Ei oo sähköauto tullut laitettua, vaikka vidimiä vähän silloin jo oli. Pitäisikö se laittaa se tissiliivit tiedä kohta varoa. Tässä on lyöty, hyvä merkki on. Tässä reunassa jos ajan, se vissi tuota kyydistä tuonne saatana paistin. Niin, tämähän oli selostamassa. Toki jos parempi olisi hiljaa ja kuuntelis vaikka moottorikytinätä. Ei nyt ei. Joo, semmonen ajatus tuossa mielessä edenkäy, että no, vaikka on nyt tämä penkki, kyllä on tosi miellyttävää istyä niin ystävänsä läpsi. Istua, niin tekis meidän minun kokeilla sitä soolopenkkiä tuohon. Sitten mitä pitää sieltä saakeli ritillä kehikkota siihen olikohan auki. Pitäisiköhän tuossa viikonlopun kähmässä tehdä semmoinen pieni kokeilu. En muista sanoakohan se velpuu, että se on kyllä aika vesi-imuuri se penkki, että jos hyvin vettä sattuu, niin se ihmeen kyllä kaiken vei. Sitä voisi kyllä kokeilla käsitellä jollain Esa-nahka-aineella. Ja sissijuustoa levitellä siihen vähän sen. Kunhan ostan nahkapenkin hyvääilyainetta, mutta jos sitä testaisi siinä. Ja tois sen penkin paikalla. Uviksi. Mitähän niitä testaa? Joo, sillä on tosiaan Kokkola kappimänöissä pojat jalkapalloa pelaamassa. Ja hyvinhän silloin pojilta pelit meni. Taisivat alkusarjan kakkosia, mitenkä se on. 5 peliä, niin 4 voittoa, kun se tuli ja 1 tappia, niin se taisi olla. Hyvä pojat, hyvä peikko. Huomenna kun niitä nostin niitä lisäpeliä, jatkopeliä sitten. Mahdollisuutta opottaa kuinka pitkälle pitää. Kelit silloin aina suosia ja mitenkäkään nyt viikonloppuna. Tännehän se lupasi jumalatonta vaiheessa, että sunnuntaille ainakin. Joo, mikrofonia, niin se on aika hyvin sinne 80 asti, niin ei mitään ongelmaa sinänsä tukiainen kanssa. Toki onhan se kun ottaa, laitetaan mikrofoni, niin onhan se vähän semmoista pumisevata, mutta sitten varsinkin kun taas se vaatii hyppä, niin. Tahtoo vähän ruveta sitten. Ei nyt särkemään sinänsä, mutta se on varmaan se ilman paine ruppaa paakuttamaan sitten. Sitä nyt vähän niin kuin koitin tulla teeppivirityksellä ja mikrofonin asennuksella kateena. Minnekäs sinä oot menossa kippuralla?
S-Marketin. Suoppa sitä Lapinlahdelta edes päin, niin se on näkyy. Tuosta on se tankki ja kyllä vaikka moottorilämpö oikein hummatti tuota kintuille jalakon väliin tuolla häkkää hiastaa vahtia. Ne on nuo pytyt tuolla hohka, niin se on ilmavirta loppu, niin lämpö kyllä noussuu ylöspäin. Tässä on kanssa mitä lyötteitä melkoisia. On hyvä onni, niin eivät hurjat tässä ajele kuin älyttömät sitten. Tuletko sinä alle sen? Annettahan tiet. Immeisi kahta on nuo motoristit mukavia miehiä. Joo, ajatus tuossa katkesi. Niin kuin yleensäkään niin ei oo niitä käsikirjoituksia mietitty. Ihan tajunnan viritto, mitä sattuu mieleen tulee. Vaan kyllähän jos keliä on, niin pitäis tulla siellä kalassa koettua käydä. Ei tässä on helvetti viekköön kereenä kallaa. Yhden kerran silloin ja sekin oli jumalata huhtikuun puolta ja nyt on tulla jo heinäkuun lopulla kohta. Näihin tästä tulee helvettiä. Ollut vähän semmoista epävakaasta tämä keli semmoista, että no jos ei vettä oo satanut, niin sitten kun jootos, niin tuuloo sitten tosiaan niinku venäläisissä elokuvissa. Että ihan kauheita kattoo sen. Mitään karvoja tällä perässä näitä. Matiskilta kas suohan ennen tätä polttoainetta. Eikä tepoilta eikä saata perkele mistään mitään ellessä. Taittaa sinne mutta aappeissa joku uusi piste olla tuossa rannassa tuossa. Kun tullaan tuohon kylälle tuosta. Enemmän ja vähemmän. Nyt ei tulisi tuolta. Niin eihän tämä kuuenkin alue tässä tosiaan. Jos rajoitusten mukaan immeistä ajan. Kerkiin ja pikkuväliin. Joo, ajettavas isoa tietä kansan, niin nähdään vähän, että kuinka meillä mikrofoni muissa. Voi tässä ei ottaa asioitakin mielessä, mitä pitäisi huostua, mutta kuinka ollakaan, kun pitäisi puhua, niin sitä muista. Ei sitä sitten perkele muista. Se on semmoista.
mitähän ne tullut kilometriäkin. On sitä aika paljon tullut ajettua loppuun. Kuitenkin yllättävän paljon. No tuo on toki kun työmatka on vähän pitemmän, niin silloin sitä ei tullut, kun viikon kävi töissä, niin hyvästi kilometri. Siihen jos se nyt tulisi, se on hyvin jotain. Ei nyt kiihdy sulla tuo kottera. Mikä se on? No, meillä on tässä muiden mukaan. Joo, tuo oma puhe vähän kuulostaa sitten Oovolta omaa korvaa ainakin se editoissa huomata, kun kypärä suussa, kun tuota kypärän päässä puhuu, niin toki painaa nuo lervasuojat tai nuo hyllit vähän turppoo tuota pakettiin, niin tuota se on vähän suusukuussa puhumista. Se on semmoista. Mitä se Mika on? Miten se näyttää? Näyttääkö se 100 vaatia? Kuulostelilla humitoita. Omaan korvaan ei kyllä humise, kun on korva tullut vieressä. Se nyt nähtäisi tulla editoija sitten, mitä se tunnustaa. Ja toki mitään loman aikaa, jos keliä on, niin ajeta moottoripyörällä. Niin kuin tuli todettua, niin ei. Mutta mistä se tietää, että kesäloma on alkamassa, niin kahtoo tuota sijäennustetta. Jos vettä on luvaa, varsinkin viikonlopulle, niin ihan mahdottoman kesatteella. Viikolle kanssa, vaan sekin näkyy vaihtelevan aika paljon, että suottaa niinku ensin nähdä tätä perkeleesti, kun vettä sattuu sitten kohta käydä kahtoon ennustetta, niin eipä siellä sitten ei niin paljon ole. Taitaa aika puurokkaista olla ja eikä toki on pilvet kiertellyt. Jospas nyt ei joka päivä sataisi. Kun on vähän meininki löysissä, että nää pihalla se ainakin rälläkö se helma, tai se vuoren helvettiin sinne. Tai yleensäkin puran sitä aattoja. No katsotaan nyt. Tesla kosa takaa kontissa on tulossa. Katsotaan miten se kehittyy. Samalla toiselta puolelta pitäisi vähän jollain teräsvillametalliarmeijalla tulla kiihotettuna pois rousteita kanssa. Käsipaasta jotta haasta passikkoa klassi. Vai eihän sitä tosiaan uutta kannata ruveta yrittämään tekemään. Sen verran laittaa, että sillä saisi nilikutettua jotenkin nilikutettua. Aina vuoden eteenpäin, että leiman saisi jollain konstilla. Se tässä vaiheessa tuon aaton elämä, tää on se tärkeä asia. Kymppi ja 100 asteen remontteilla kun selvittää, niin ollaan hyvin tyytyväisiä. Jaha, tässä on se 60 sitten.
pitäisi ottaa tabletista tuonne mittaristoon piirteet. Sais pieniä suuntia. No suuntia se on elämänevästä. Eipä siinä. Perkele nämä on hyvät mä ajohansa. Nämä ostin silloin. Milloin mulla on viimeisen rätkän 15 vuotta sitten. Taisin jostain Motonetista silloin ostaa. Kuopiossa kävin ostamassa. Ei mulle Iiden salmessa semmoista mahdollisuutta. Niin. Nämä on kyllä hyvää. No joskus nämä käsissä jopa tehdä polttopuuhommia. Ne on semmoset oikein miellyttävät. En tiedä minkä merkki sitten nämä on. Niinkä tuolla nyt väliin. Kyllä ajuvilivillä ei sitten nähtävästi nähdä semmosia näyttäviä ohituksia. Muitakaan. Siellä ajellaan niinku murmut konsan. Tämähän on ihan mukavita tämmönen 80 törryyttely. Taittanut valttit. Muistatko mistä tänne ajettiin? Tuulosta, kyllä sinne ajettiin. En tätä lenkkiä niinku ihan hirveästikään oo tullut niinku elläessä loppuun lopussa ajettu. Taisi joku Ruisinkin olla. Täältähän ajettiin. Nyt on jo aaton saatana pian. Mopo-miehiä. Morjestetaan mopo-miehiä. Täältä mutkan takkuun. Sinisiä isoja pakettihaata. Kamerallekin testiä, kun tosiaan lämmintä on saatana noin ihan 30, no aika paljon jo. 4K minä kuuvoon. Mitenkäs minä oon editoinut viime aikoina? Minä oon tällä
mä nyt... Mulla editointipöydällä on niinku... Mitenkäs mulla on? Sian paskahus. 80. Ja mitenkä se meni? Niin 30, niitä taitaa olla siinä Timelineellä ja sitten Sitten yleensä vähän riippuu, että jos on pitkä video ja mennyt tiedostokoot niin saatana isoksi. Niin siinä on tonni 80 ihan lossit tyrkänä, mutta sitten jos vähän lyhyempiä videoita, niin on sitten 4 vuonna ruikana pellolla. Ei niinku tuossa julkaisussa mitään ongelmaa kyllä ollut. Vähän niinku lattomisessa 4K:na. Tuo valokuitu on kyllä. Se jaksaa työtä ihan loistavasti, mutta mulla ei oo perkele tilloa sillä tietokoneella oikein tällä hetkellä hirveästi. Se on äkkiä, jos on 20 minuuttiakin 4K-filmiä, niin vähänkään niinku hyvillä lattausasetuksilla, niin se on kyllä monia kymmeniä gigoja se videon koko. Sitten puhutaan tonni 80, niin sittenhän sitä ollaan jo paljon pienempänä. Eli minun tästä tilloa suora sen koneelle, jos jotain. Mutta niin kun nuo ulkosetti, mitä ne nyt on, kovaa levyjä, mitä saatetaan muistoja, karppaateilta ne on, niin hinnat on noussut ihan helvetistä. Saatana, kun se on 100 asiaa työtä, niin perreellä ei kehitty. Möykkyjä, sitä ei tiedä eikä osuu. Kotiin mennessä siihen ruppaa jo löytymään oikeet montut, että varmasti osuu joka montun pohjalta. Hierottostuuna, pohtu tarvii hierottua. Vaakuttaa selän juntuun. Kirinköhän minä tuossa saatana kiinni. Se on ajellut aina ajellut, mutta joku ajuvilmi on tainnut tehdä maalaistollokin. Ja ei taida tässä hyvin kaukana olla, missä hän nähtävästi asustaa. Maalaistollo reviirillä kohta tässä. Se on, että kirvon alakuppiata se hurruuttelu se kaupunkimainen se. Jos olet näillä maajossa. Se on ihan hiekkatien varressa tuolla, kun käytiin siellä lähtee. Mutta terveiset maalaistollolla ja kääkehän ottamassa maalaistollolla niin kanava tillauksen ja hallittaja. Iisalmelainen tubettaja kanssa ja hyviä vidimiä tekee. Nyt ei tässä olla Hontallaan tulla ajelemassa tuolla Kainuun suunnalla.
maalaistalon kanssa on paljon kommentoitu toistemme vilimiä ja sillä ja sitten tässä tätä kessehän se taisi olla, niin tuli semmonen elämys ja herääminen tähän, että meidän lapsukas tanssihommeli oli samassa joukkueessa, ne on tanssahellettu tanssihommia, että niin se vaan vie on muualla. Iisalakin näin iso kaupunki on, niin ei sitä kuitenkaan, ei kun pien kaupunki, niin kaikki toisiaan tunne kuitenkin. Mutta nytpä tuntuu, että jos tulla vastaan, niin tullut niin paremmin. Muuallaista on. Ja on tässä on tullut tuossa katsojan törmäilyjäkin tuolla aapoissa ja työhommissa ja missäkin. Terveisiä vaan kaikille, jotka on käynyt morjistamassa ja luostelemassa. Näin kun vaan hihasta kiinni sanoo, että tervetuloa. Se on mukavaa. Siinä se aina näkyy, että kyllähän joku sitten varmaan vaan. Ei sitä niinku edelleenkään älyä, että sitä jotain tubeviliimiä tekee. Sitä on vähän hämillään on, että siitä hämillään, että jaa, että tosiaan minähän tiedän mitä vilimiä. Joku saattaa tunnistaa tuolla kaavan jonossa. Se on semmoista. Ihan mukavata touhua on tubettelukin. On se jo monta vuotta väkerretty. Hitaasti ja varmasti näkyy joka päivä, tai joka päivä, vaan niin joka kuukausi vissiin jokunen tilloja tulee aina. Eihän tämä nyt tästä valtavaksi kasva varmasti ikinä, mutta eikä tarvii. Pienisti ja nätisti mennään. Kyllä mä en oo vähän niin lämmin ollut oikeesti. Selkä hikkoo vähän, että se nahkatakki hommassa. Vajaamies HPlle kanssa terveisiä. Näkyy, oli tuolla jollain, joku rätkäpidimisen oli. Tarjotteli tosiaan noita ajovehkeitä. Mutta saattaa olla, että vajaamies on sen verran sutjakassa kunnossa ainakin niin videoiden perusteella, että saattaa tämä keskivartalon lihava hobiitti niin olla sillä, että se on vähän pienen näpäkkä koko saattapi olla. Ja nahkatakki tosiaan on, niin on vähän hakuusessa, että mitä se kun kankainen takki hommata melkein ja housut kanssa. Kyllä niin en oo ikinä ajatusta antanut, jos tämä nahkahousuja jalakkaan niin vetää se. Eihän sitä ikinä tiedä, mitä sitä vetäisi. Muista vaan olla lenkki. Tiellä vaihe, se on mä näissä. Tuosta topi kun vielä Pielavelle suhtaan, sitä Kiuruveelle. Pielavesi Kiuruveesi tietä, Pielavelle ja sitten Iisalaulle. Siinä olisi jo hyvä lenkki. Tullaan tässäkin jo mukavasti ajuun. Päivällä vähän tuuleksi enemmän, niin nyt on tuntunut vähän laantua. No tuntuuko se kun ei ole tai siis on nuo
kauheat pahkat tuossa keskellä. Mutta ajoasento tässä on tosi miellyttävä. Ei niinku mitään ongelmaa. Ei tämä tanko niinku, ei tämä korkee ole. Suottaa tosiaan näette videolla, että se on vähän korkeakin, mutta ei se oo. Aika optimaalinen. Mutta en tiedä. En oo ajanut oikein. No eihän mä hirveästi moottoripyörillä yleensäkään ajanut, mutta tosiaan joku oikein tuppervaara special-pyörä, niin suunnilleen mahalla olla ja käsien varassa etukenossa. En tiedä, olisiko tuo omalle vartalolle siis ihan kauheita katsottavaa. Tässä tiessä niitä on pyötteitä ja on pari reikkeäkin. Ajelette tätä tietä, niin kannattaa tosiaan vähän kateella. Niin yhteni iso reikä kun lossaattaa, niin varmasti on vanne solmussa. Joka paikka solmussa. Tosiaan paikkoo paikan pialle ja nekin jo lähtee liikenteeseen. Koittaa painoa mieleensä tuo ja tätä tietä ajana niin kauan kuin millään ikinä ajana, niin silti niitä tuolta tullaan nuoltua niitä monttuja väkisin. Homma se nyt varsinkin kiinnostellut, että kuinka ja miten ja minkälaista sitä Suomi on mikrovuosista pelloa. Kuvahan on nyt mitä se on. Se mitä pakkomäärän kuvaamaan, niin sitähän se kuvaa. Siinä paljon kikkailua kyllä on. Niin vähän asetuksia. Asetukset on varmaan tos mitä sattuu. Sitähän se vähän on. Tässä on vielä jotta ihmeellisiä. Saatana reikki tuossa. Mykylät tuossa. Poketin kanssa nyt kiinnostaisi enemmän puolesta, että varmaan niin sillä nyt ruppaa niitä perus paskoo mitä milloin nyt tiedä. Vähänpä minä nyt oon viime aikoina tosiaan kuvaa näkkiin, että sillä jos nyt ei oo kummasemmin mitään aihetta ollut, aika vähäksi on jäänyt semmoset sinne päin vilimit sitten. Siinä reekkei vaikka minkälaista. Joko sitä vitoa, onhan meillä vitoa. Sillä tämä kanava on nyt pyöriä pitkään. Silloin kuvataan kun siltä tuntuu. Jos ei, niin sitten ei. Ai, kun hyppii.
Eipä nyt tiedä kuinka tärisee, kun kuvuus nyt tulisi, mutta ei oiskaan vielä. Vähänhän se kuvan laatua sekin aina syöpi sitten. Lyötettä on, lyötettä on. Se on minkälaista. Vähän huviitti, kun muhalasivat noita perkeleen viivojakin tuohon tien varrella. Jo viivan kohdalla edes tietä, kun tie syöpyy. Helvetti. Työtään kai ne vaan tekee. Viivat piirrettävä, sillä on joku sanoo, että on piirrettänyt viivat. Tuossa on se jumalaton reikä. Tämä tie tuntui silloin vielä niinku hyvältä, kun on tuo meidän ohi menevä tie tosi paskassa kunnossa. Kyllä tämä nyt on, voi vittu, että mä oon huonossa kunnossa. Hätärei. Joutuu tätä ojaan pohjia leikkeen ajelemaan parhaammin. Kotona on. Sehän oli mukavaa. Ai perkele. Kauan touhu.